Ja kiitos mahdollisuudesta tulla esittämään tosiaan Rami Virlander, kestävyysjuoksujen lajivalmentaja olen ja toimipiste löytyy tuolta Pajulahdesta. Ja kiitoksia edellisille esittäjille, tässä on hyviä pohjustuksia monesta lajista ja lajista noin, johon mukava jatkaa ratajuoksuista. Ja tässä esityksessä niin tulen käymään meidän ratajuoksun kannalta keskimatkoilta ja pitkiltä ratamatkoilta sitä arvokisavalmistautumista osittain Münchenin EM-kisojen pohjalta, jotka tuossa viimeisenä olivat. Ja tosiaan niin, että aloitin itse tässä roolissa kestävyysjuoksujen lajivalmentajana vuonna 2020, jolloin kaikki arvokisat peruttiin olympialaisia myöden, ja nyt sitten sen jälkeen onneksi on päästy sitten kilpailemaan arvokisoissakin, urheilijat on päässeet toteuttamaan omia unelmiaan. Ja meillä oli Münchenissä EM-kisoissa oli kestävyysjuoksijoita 12, joista 5 maratonaria, ja tässä kuvissa sitten radalla juosseet kestävyysjuoksijat, joista Topi Raitanen juoksee EM-kultaa. Ja tässä esityksessä niin näitä asioita, eli siitä fyysisestä valmistautumista kilpailuun ja sitten tarkemmin niistä kilpailua edeltävistä päivistä, mitä siinä tapahtuu. Sitten ajatuksia olosuhteisiin valmistautumisesta, mitä se yleisurheilussa, kestävyyslajeissa tarkoittaa. Sitten jonkun verran asiaa tuosta henkisen puolen valmistautumisesta, johon jo hyvää pohjustusta Robert Päkiltä tuli. Ja sitten sen kilpailupäivän tapahtumista, aikatauluista ja mitä siihen sisältyy. Ja sitten arvokisojen taktisia elementtejä ja myöskin sitten niitä kilpailun jälkeisiä toimia siinä. Tässä kuvassa meillä on tietysti keskeisiä urheilijoiden lisäksi niin keskeisiä henkilöitä on henkilökohtaiset valmentajat, joita tässä kuvassa Ari Suhonen, Jan Petrak ja Minna Rinne tuolta Münchenin kisoista. No pohjustukseksi vaikka pääasia on se kilpailupäivä kestävyyslajeissa, niin fyysistä valmistautumista kuitenkin haluan sitä isoa kuvaa sieltä myöskin kuvata, että niin tärkeää kuin se kilpailuvirittely ja kilpailuvalmistautuminen ja siinä varsinaisessa kisapäivässä onnistuminen onkin, niin kyllähän se pohjautuu siihen tekemiseen, mitä on vuosien aikana tehty ja erityisesti sen viimeisen harjoituskauden aikana tehty. Ja tässä on lyhyesti kuvattu tuota leirityspuolta ja edellisten vuosien toteutumaa ja sitten tämän vuoden arvokisojen toteutumaa näiden urheilijan osalta, jotka radalla esiintyvät Münchenin kisoissa tänä vuonna. Ja se terveystilanne ja tavallaan se harjoituksellinen tilanne, mistä tullaan kilpailuihin, niin se tietenkin vaikuttaa aina siihen viimeisten päivien tekemiseen ja ylipäätänsä siihen, että miten siihen kisaan tullaan ja lähestytään. Ja sitten tietenkin sen kilpailukauden tekeminen siinä, millä tavalla on kilpailtu siinä pohjalla. Näistä urheilijoista Topi Raitanen ja Saara Kuivisto olivat sellaisessa tilanteessa, että tulosajat oli tehtynä ja se ikään kuin kisoihin pääsy oli jo ennen kesää lähtökohtaisesti selvä, kun sitten taas suurin osa urheilijoista niin joutuu tekemään tulosta ja hakemaan sitä paikkaa sinne kisoihin. Se on varmaan yleisempi tilanne urheilijoilla. Mutta voi sanoa, että aika moni urheilijoista silti onnistuu olemaan parhaassa vireessään noissa arvokisoissa kuitenkin. Ja ehkä tuossa nyt sitten siitä kilpailumäärästä kesällä, mitä toteutui tänä vuonna, niin katsoin, että näillä urheilijoilla 5-14 kisaa oli ennen Münchenin kisoja. Ja siellä toki
Saara Kuivisto oli se, jolla oli vähiten, koska siinä keväällä oli omia terveysongelmia ja pääsi vasta viiveellä, vasta siinä varsin lähellä kilpailemaan. Ennen kisoja oli selvästi sellaisessa nousukunnossa, vähän poikkeuksellisen vähän kilpailuja. Joonaksella taisi olla eniten kisoja, mutta kuten sanottu, niin onnistui silti ne parhaan vireensä kyllä tuonne loppukauteen saamaan. Ja ehkä viimeisistä kilpailuista ennen sitä päätapahtumaa, niin sellaisia huomioita voi ehkä tehdä, että jotka nyt sitten kovimmat onnistumiset teki Münchenissä, niin siellä on Topi Raitanen, jolla ei ollut onnistunut kisa MM-kisoissa, mutta sitten viimeinen kisa ennen Müncheniä, niin juoksi Kalevan kisoissa omalla vedolla esteet ja siellä aika lailla toteutui hyvin lähelle jopa sama vauhdinjako, minkä sitten pystyi toteuttamaan EM-kisoissa samalle sekunnille toteutus. Ja ehkä se oli yksi varmasti, mistä sai erinomaisen valmistavan kilpailun ja hyvän itseluottamuksen kohti sitten päätapahtumaa. Ja Camilla Rickardsson oli 10 EM-kisoissa 10 000 metrillä 9. ja 5. 10. Ja myös vähän vaikeuksien jälkeen niin tuli sitten Kalevan kisoihin ja juoksi hyvinkin omien ennätysten pintaan omalla vedolla siellä Kalevan kisoissa ja varmasti semmoinen tärkeä valmistava hyvä kilpailu josta lähteä sitten arvokisoihin. No sitten varsinaisesti sitä arvokisaa ja päätapahtumaa kohti. Tässä on aikataulua EM Müncheniä kohti, mitä siinä tapahtui, kilpailua edeltäviä päiviä. Aina tietysti se aikataulu ei mene täsmälleen samalla tavalla ja silloin myöskin se vaikuttaa siihen kisan valmistautumiseen, että se ei voi olla ihan täsmälleen samat ne päivät ja se ei saa olla ikään kuin liian lukittu se, mitä halutaan siinä tehdä, koska se kisakalenteri ja muu määrittää tietenkin osaltaan sitä. Ja kun tietysti EM-kisa rupeamaan on tuollainen viikon mittainen, niin se jo osaltaan vaikuttaa, että missä ajankohdassa siinä se oma startti sitten on. Ja tuossa Kalevan kisat oli siinä elokuun alkupuolella ja siitä kaikilla urheilijoilla taisi olla niin, että 8-11 päivään ennen omaa arvokisastarttia, niin oli toi Kalevan kisat. Ja se toki on aika hyvä ajankohta, että se on hyvin yleinen ajankohta sille, että tehdään, jos ei siinä ole kilpailua, niin tehdään ikään kuin viimeiset valmistavat kovimmat vedot sitten arvokisaa varten. Et sikälikin niin aikataulu osui tässä kyllä hyvin sitten noin kisakalenterin kannalta. Ja toki on hyödyllistä myös sille, että siinä on kilpailtu, että semmoinen kilpailutuntuma on myöskin olemassa ennen sitten päätapahtumaa. Sitten näihin kisoihin matkustettiin niin, että kaikki ei matkustanut yhtä aikaa, vaan 3 tai 4 päivää ennen omaa starttia, niin oli matkustus Saksaan. Matkustus sinällään suhteellisen lyhyt tässä tapauksessa. Ja tuohon sitten sen kisaviikon valmistaviin treeneihin, niin tältäkin ryhmältä pikkusen erilaisia versioita siellä on, mutta kaikilta kävin vähän semmoista kierrostakin tässä vielä kisojen jälkeenkin, että mitä tuossa on tehty, niin ehkä se kaikilta se viesti on se, että mitä tahansa siinä tehdäänkään, niin niihin tärkeisiin kisoihin niin halutaan mennä tuoreella ololla, että se suurin energia on sinne kilpailutapahtumaan. Et toki niin, että täytyy huolehtia, että se aineenvaihdunta pelaa kestävyyslajeissa, kaikissa kestävyyslajeissa. Ja sitten toinen, että semmoinen tonus ja semmoinen kilpailuvalmius lihaksissa ja terävyys on, niin ne kaksi asiaa täytyy saada kuntoon, mutta niin, että on semmoinen energinen olo,
olo. Et oikeastaan mitä se tarkoittaa noihin viimeistelyreeneihin, niin se tarkoittaa ainakin sitä, että niissä ei enää mitata kuntoa. Se ei ole se paikka, vaan siellä kilpailussa mitataan kunto, ja ne valmistavat treenit on vaan sitä varten, että niissä viritetään se kunto parhaimpaan vireeseen kilpailuja varten. Ja sitten ehkä nyt sitten, mitkä ne mallit on tehdä sitä viimeistä viikkoa, niin mailerimatkoilla jollain tasolla voi löytää tästä porukasta niin kuin kaksi erityyppistä tapaa. Eli aika tavallista on niin, että ne viimeisimmät valmistavat kisavauhtiset vedot on siinä 2-3 päivää ennen sitä ensimmäistä kisaa, jossa juostaan suhteellisen vähän vetoja, mutta sitä kisavauhtia ja pikkusen kovempaa. Tyypillisesti kasijuoksijoiksi juoksee 200 metrin vetoja siinä vaiheessa. Ja sitten siitä on ihan kevyt päivä ja siitä mennään kilpailuun. Tai sitten toinen tapa on se, että se on vähän kauempana, siellä 4-5 päivää ennen sitä päätapahtumaa. Ja sitten on sellaista pienempää virittelyä, vähän VK:ta, ehkä joku käy vähän puntilla. Ja sitten voi olla vielä vaikka päivää ennen yksittäinen veto tai muutamia lyhyitä 80-kymppisiä tai tämmöisiä. Tuossa ehkä niin kuin jollain tasolla kaksi erityyppistä valmistautumista siihen mailerimatkojen kilpailuun. Pidemmillä matkoilla sen aineenvaihdunnan merkitys on ehkä vieläkin tärkeämpi, ja tullaan aika paljon sieltä niin kuin VK-treenin kautta. On tärkeää, että sinne saadaan pohjille alkuviikkoon semmoinen niin, että se VK-puoli toimii hyvin. Ja sitten tästä porukasta aika tyypillistä oli pari päivää ennen kisaa tehdä aika helppo, aika vähän vetoja sisältävä, mutta kuitenkin niin, että juostaan muutama 1000 metrin tai 400 metrin toisto sitä matkavauhtia, ehkä vähän hitaampaa tai matkavauhtia. Ja ehkä sitten vielä niin, että tavoite on niin kuin vahvalla juoksijalla, ne jotka on niin kuin varmimpia siitä kunnostaan, varsinkin jos on kysymys siitä, että on alkuerä ja myöhemmin finaali, niin mitä niin kuin VK-painotteisemmin pystyy tulemaan ja uskaltaa tulla, niin sitä parempi mahdollisuus on pärjätä siellä finaalissa. Et ikään kuin se alkuerä siinä tapauksessa sitten toimii vielä niin kuin viimeistelynä sitä finaalia varten. Se on ehkä se optimitilanne, että on niin vahva itseluottamus. Ja ehkä voi sanoa, että Raitanen tästä porukasta on päässyt niin vahvaan tasoon, että ei tarvitse ajatella, että aivan paras vire on siinä alkuerän alkuun, vaan se paras vire on siellä finaalissa. Siitä toki Janne ja Topi toivottavasti jossain puhuu vielä tarkemmin lisää. No sitten siinä vielä päivää ennen, niin arvokisat ehkä, niin kuin tässä kuvassakin nähdään, niin se tietysti varsinkin ensikertalaisille, niin se on se ehkä, mitä muihin kisoihin tulee lisää, niin sitä huomiota on vähän enemmän. Siihen ehkä kuuluu se, että on mediatilaisuus ennen sitä kisapäivää, mutta muuten tietysti pyritään valmistautumaan niin kuin muihinkin kisoihin ja keskittymään siihen, että tiedetään mitä tehdään. Sinne voi kuulua tuommoinen stadionvisitti, arvokisossa yleensä pääsee sinne käymään. Osalla sillä on merkitystä, että haluaa nähdä sen ympäristön, missä kilpailee. Toki kestävyysjuoksussa se rata on 400 metriä joka paikassa, ja se on hyvä lähtökohta siihen, että se on tuttu paikka, missä kilpaillaan. Pikkusen sitten stadion ympäristö voi siitä muuttua, mutta se on hyvä lähtökohta, että se rata sinällään on tuttu paikka ja se tiedetään, mitä siellä tehdään. Osa urheilijoista käyttää vähän enemmän ravisteluita, lihashuoltoa, ja sekin on tietysti sellainen asia, että siihen täytyy olla tottunut, jos sitä käyttää ennen arvokisaa siellä. No sitten olosuhteista, niin yleisurheilussa kesällä, kun kilpaillaan
niin se on se hyvä lähtökohta, että lähtökohtaisesti yleisun arvokisat on pääsääntöisesti lämpimässä kelissä tai kuumassa kelissä. Tämä koskee jopa meidän omia kotimaan isompia kisoja. Kalevan kisat on hyvin, ei aina, mutta hyvin tavallisesti sellaiseen ajankohtaan, että siellä on lämmin, ainakin joinakin päivinä voi olla hyvinkin helteistä kestävyyslajeille ja siihen täytyy suhtautua silloin niin, että siihen pitää valmistautua etukäteen, että näin on. Toki sitten nytkin sit toteutus tänä kesänä oli se, että hyvin vaihtelevissa olosuhteissa kilpailtiin, jos puhutaan MM-kisoista Oregonissa tai EM-kisoista Münchenissä, niin vähän kaikkia kelejä riippuen mihin kellonaikaa tai minä päivänä kilpailu oli, niin oli sekä hellettä, oli aivan optimaalista keliä kestävyyslajeihin, oli joku vähän sateinen kosteakin päivä, että kaikkia mahtui sinne sitten matkaan. Mutta hyvin usein on niin, että on syytä valmistautua siihen, että kuumat olosuhteet on todennäköisiä. Ja silloin tietysti ne kaikki aiemmat kokemukset, se, että harjoitellaan lämpimässä, kilpaillaan lämpimässä, saadaan kokemuksia sieltä, niin sillä on ehdottomasti merkitystä. Ja sitten tietysti, jos se on niin kuin Suomen olosuhteisiin poikkeava olosuhde, niin silloin tietysti täytyy lähteä oleskelemaan siinä olosuhteessa jo pidemmäksi aikaa, jotta pystyy sopeutumaan. Tänä kesänä tietysti Oregoniin täytyy aikaeron takia myöskin mennä MM-kisoihin jo aikaisemmin. Müncheniin sinällään olosuhde oli hyvin lähellä mitä Suomessa, niin toi lyhyt 3-4 päivän valmistautuminen riitti. Mutta jos ollaan lämpimässä, niin silloin se, että ei pyritä liikaa, pyritään sopeutumaan, mutta niin, että ei liikaa kuitenkaan vietetä aikaa siellä kuumassa, että oleskellaan siinä viileässä, mutta tehdään niitä harjoitteita siinä lämpimässä ja kilpailuolosuhteissa. Hynysen Esalta Kihulta on tähän tullut hyvää tukea myöskin siihen lämpimään valmistautumiseen. Ja siinä vaiheessa erityisesti sitten tuon ravinnon merkitys, nesteen merkitys, se, että on vettä, mutta myöskin muuta juotavaa kuin vettä, että ne elektrolyytit tulee sieltä juomisesta. Ja sitten ehkä tuo energian riittävyys tässäkin tapauksessa, että ehkä monesti se kisajännitys sellaisilla, jotka tulee ensimmäisiä kertoja nuorten arvokisoihin tai muuhun, niin monesti se saattaa johtaa jopa siihen, että on vaikeuksia sen energian kannalta, että on joskus jollakin on hankaluuksia syödä tai muuta sillä, että se kisajännitys vaikuttaa, niin se on se yksi pointti, että se normaali hyvä ruokavalio auttaa myöskin siinä kisatapahtumassa, että sitä energiaa riittää sitten siihen kilpailuun. No sitten sellaisia erityistoimia tuohon olosuhteisiin, niin tässä on Emil Helander kuvassa kylmäliivin kanssa edelliskesältä nuorten arvokisoista. Ja toi kylmä liivi on ollut semmoinen, millä voidaan jonkun verran pyrkiä vaikuttamaan siihen, missä tilassa mennään sinne lähtöviivalle. Eli tietysti verryttelyssä täytyy saada se verryttelyvaikutus ja lämpö niihin juoksulihaksiin, mikä tiedetään, että siinä verryttelyssä täytyy tulla. Mutta sitten, jos ollaan kuumissa olosuhteissa, niin silloin voi olla hyötyä siitä, että monesti se calling on aika kuuma paikka, jossa joudutaan olemaan ennen kisaa. Ja sitten se stadion on monesti hyvinkin kuuma paikka missä ollaan. Niin jos siinä vaiheessa pystytään vähänkin sitä kehon lämpötilaa laskemaan, saati jos sitä pystytään muutama aste laskemaan siihen starttiin mennessä, niin että kuitenkin ne juoksulihakset on virittyneenä ja valmiina, niin sillä voi olla sitten siinä kisan alussa merkitystä, että päästään vähän paremmasta tilanteesta lähtemään. Ja käytännössä yleisurheilussa niin sinne ennen callingia, sen viilennysliivin käyttäminen ja callingin mennessä, niin voidaan pystyä semmoisen parikymmentä minuuttiakin pitämään sitä viilennysliiviä, jolloin jo voidaan aidosti vaikuttaa siihen. Lyhyemmälläkin ajalla ehkä semmoisen freshimmän olon ja virkeämmän olon voi saada sitä liiviä käyttämällä. Tai sitten toinen tosiaan on viileää pyyhettä tai vastaavaa hyödyntää sitten
sitten. Ja sitten kylmän veden kaataminen päähän, hiusten kasteleminen niskaan ja käsiin, niin sillä voidaan sitä oloa saada freshimmäksi. Kylmä liivin hankkiminen itse asiassa voisi olla ihan mahdollinen vaikka seuroille urheilijoiden käyttöön. Noi liivit taitaa, mitä tuossa on, niin olla jotain parisadan luokkaa, mutta tuossa kun googlailin, niitä löytyy kyllä vähän eri tarkoituksiin erilaisia, niin Suomenkin olosuhteissa kesällä se voisi olla ihan käyttökelpoinen monelle. Mutta aina se on hyvä lähtökohta olosuhteista, että kilpailut on niissä olosuhteissa, missä on, mutta niihin pitää olla valmistautuneena, niin silloin ollaan vahvoilla. Henkisestä valmistautumista Robert Back puhui tuohon alkuun tänä päivänä hyvän pohjustuksen. Se on tietenkin osana koko sitä kauden harjoittelua ja se, mille tasolle ollaan päästy, niin sillä on iso merkitys siihen henkiseenkin valmistautumiseen. Osa urheilijoista käyttää psyykkistä valmentajaa, osa enemmän, osa vähemmän. Ja ehkä hyvänä esimerkkinä tässä on joitakin urheilijoita, oli tälläkin kaudella tästä meidänkin porukasta, niin siellä oli myöskin epäonnistuneita kisoja matkan varrella, mutta kun se on tiedossa, että se iso kuva menee hyvin, tiedetään, että ollaan harjoiteltu hyvin, ollaan valmistauduttu hyvin, niin se kestää myöskin silloin niitä pieniä heikompia harjoituksia tai heikompia kisoja väliin, mutta silti tiedetään, että ollaan menossa sitä päätavoitetta kohti ja voidaan onnistua siellä. Eli aina mitä pidemmällä jänteellä saadaan itseään vahvistettua niin henkisesti kuin fyysisesti, niin silloin ollaan vahvemmilla niin isoihin kisoihin mennessä. Tietysti sitten se varsinainen lähtökohta, että ollaanko ensimmäistä kertaa, ollaanko tavoittelemassa paikkaa jatkokierroksille vai ollaanko jo uskallettu laittaa tavoitteita siihen varsinaiseen menestymiseen siellä kisoihin, niin sillä on oma merkityksensä. Mutta sellaisella itseluottamuksella, itsevarmuudella on iso merkitys myöskin, koska urheilijat on hyvin tasaisia. Loppujen lopuksi erot on hyvin pieniä, kun sitten mennään vaikka keskimatkojen alkueriin, niin samassa erässä olevien juoksijoiden välillä loppujen lopuksi ne aikaerot on hyvin pieniä. Että semmoinen, joka tietää, että on itsellä mennyt hyvin ja on hyvä tilanne lähteä kilpailuun, niin sillä on iso merkitys siinä, että miten siellä erässä voidaan pärjätä. Sitten ehkä sen kisatapahtuman aikana, niin siellä ehkä se tärkeä juttu, että se arvokilpailu tuo sellaista ikään kuin hälinää siihen ympärille, mikä täytyy ottaa voimavaraksi, ne muut urheilijat täytyy olla voimavara siinä, mutta myös ajatus siitä, että se energia menee sitten, se kovin energia ladataan sinne kisaan, että siinä tulee vähän muita tekijöitä, mutta sitten kun ollaan viivalla, niin silloin ollaan valmiita. Semmoinen ajatusmalli aika monelle toimii. Sitten on hyvä, meillä on toimintatapoja joukkueessa myös siitä, että siellä on joukkueen launchia tai huonetta, missä voi pelata lautapelejä tai olla ikään kuin viettää sitä vapaa-aikaa, ettei kaikki ajatukset päivästä toiseen ole vaan siinä kilpailussa, vaan aika paljon jää aikaa sille rennolle oleskelulle ja jutustelulle ja muiden asioidenkin tekemiselle. Tuossa lukee myöskin median hallinta. Media ei voi hallita, mutta niin kuin tarkoittaa tässä tapauksessa ehkä sitä, että se kuuluu osana siihen. Muutama haastattelu täytyy kuulua, mutta toki siinäkin voi päättää, että mistä asioista haluaa enemmän kertoa ja mistä vähemmän sit siinä tilanteessa. Sitten ehkä henkiseen valmistautumiseen niin kuuluu semmoinen, että on tiedossa aika hyvin etukäteen se, että mitkä ne aikataulut tulee olemaan. Ja sitten ehkä kriittisiä paikkoja siinä kisapäivässä on mun mielestä se tietty valmius olla ajoissa. Et siihen kuuluu se esimerkiksi hotellilta lähteminen. Tiedetään, että järjestäjien kuljetus lähtee tiettyyn aikaan, niin kyllä kokeneemmat urheilijat tulee ajoissa sinne aulaan odottamaan. Heillä on se reppu ja tavarat valmiina ja heillä on rauhassa aikaa kaikessa rauhassa valmistautua ja sitten se kuljetus tulee ja lähdetään. Eikä niin, että rynnätään viime tingassa sieltä ja vähän hädissään, että onko mulla kaikki tavarat mukana. Ja noihin ehkä sellaisia, toi hotellilta lähteminen on sellainen tietty
kriittinen piste, niin siihen varustelistaan, että yksinkertaisuudessaan se, että piikkarit on mukana ja numerolaput on mukana, niin tällaiset asiat, kun on vaikka varustelistalla varmistettu, että mä tsekkaan ne, niin silloin sä tiedät kisat tapahtumaan lähtiessä, että sä oot tsekannut ja oot niin kuin kaikki on hyvin siinä kohtaa, ja silloin vältytään myöskin tietyiltä hankaluuksilta, mitä voisi tulla. Hyvin yksinkertaisia asioita, mutta se, että tiedetään, että kaikki toiminta on hanskassa, niin. Ja sitten tietenkin siihen itse kilpailuun valmistautumisen ne taktiset pohdinnat. Kestävyysjuoksussa ei voida täysin päättää yleensä sitä, koska ne muut urheilijat vaikuttaa siihen. Joku voi haluta lähteä vielä kovempaa kuin mitä itse, vaikka päättäisikin lähteä kovaa, niin joku voi päättää lähteä vielä kovempaa, että sitä ei voi täysin päättää, mutta ehkä sitten niin, että on kuitenkin selvä kuva, mitä on lähtemässä toteuttamaan, ja vaihtoehdot siihen sitten, että jos käy näin ja näin, niin kokemus auttaa, mutta se myös, että on mielikuvia niistä, että mitä lähtee toteuttamaan. Osa urheilijoista haluaa niitä käydä aikaisemmin, osa enemmän vasta silloin kisapäivänä, ja silloin vasta keskittyä siihen enemmän siihen kilpailuun. No sitten staffin tehtäviä siellä kisapaikalla, valmennuksen, lihashuollon ja muun staffin, niin ehkä se ykkösasia on sellainen myönteinen, positiivinen, rentokin ilmapiiri, että vaikka ollaan tekemässä täysillä, niin se, että uskotaan mahdollisuuksiin, mutta kuitenkin myös, että kun vietetään aikaa, niin se kaikki keskittyminen ei ole koko ajan siihen kilpailuun, vaan on hyvin semmoinen välitön ilmapiiri, sillä on iso merkitys. No sitten tärkeä asia on toi, että se yhteistyö urheilijan, henkilökohtaisen valmentajan ja sitten sen joukkuestaffin välillä toimii. Tuossa henkilökohtaisten valmentajien kanssa usein on rajoituksia arvokisoissa siitä, että kuinka paljon voidaan saada akkreditointeja, kuinka paljon henkilökohtaisia valmentajia voidaan saada paikan päälle. Se on joskus vähän rajoitetumpaa ja joskus voidaan saada vasta aika viime tingassa se loppujen lopuksi tietoon, että mikä on mahdollista, mutta tärkeää silloin on se yhteispeli ja keskustelu joukkueen valmentajan ja henkilökohtaisen valmentajan kanssa, että miten toimitaan. Sitten ehkä sen urheilijan kokemuksen mukaan tietyllä tavalla semmoinen jännityksen hallinta siihen, että ensikertalaiset voi vaatia vähän enemmän sellaista seurantaa ja että miltä se toiminta näyttää ja jotkut, joillekin se on jo luontevampaa se arvokisan toiminta siellä. Jännitys on semmoinen asia, mikä on hyödyllinen suoritukselle, mutta se toki täytyy saada hallittua niin, että se on voimavara siihen suoritukseen. No sitten tietysti sen staffin tehtäviä on tärkeää, että sovitaan etukäteen lihashuolloista, katsotaan valmistavien reenien paikat valmiiksi, mihin voidaan mennä. Isommissa arvokisoissa yleensä treenipaikat on, harjoituskentät on hyvin saatavilla ja hyvin toimia, mutta aika koviakin kisoja voi olla niin, että veryttelypaikat ei ole läheskään optimaalisia. Vaikka hallikisoissa niin voi olla niin, että on vain joku hyvin ahdas alue missä valmistaudutaan ja kuitenkin urheilija täytyy sitten käyttää vain niitä paikkoja, missä on. Ja sitten ehkä nyt tuossa äsken tuosta kylmäasioista puhuttiin, niin se viilennys. Nyt tämän kesän arvokisoissa Suomen joukkue hankki oman pakastimen, jotta niiden kanssa toiminta oli mahdollisimman helppoa. Ei tarvinnut hotellin keittiön kanssa siellä pelata. Sitten valmennuksella usein pienemmissä kisoissa niin valmennuksen rooli voi olla niistä väliajoista huutaminen tai muu, mutta mitä isompiin kisoihin sitten mennään, niin tuolla monesti se etäisyys sieltä katsomosta sinne radalle ja se meteli on niin suuri, että käytännössä se ohjeiden huutaminen ei kisan aikana ole mahdollista ja silloin sen urheilijan kokemus siitä, että tietää, tuntee oman vauhtinsa, lähtee tekemään kilpailua ja pystyy ehkä seuraamaan niitä väliaikatauluja sitten, jos haluaa vauhtia seurata, niin siitä kokemuksesta on hyötyä, että isossa kisossa toki usein on jopa 100 metrin välein sit näyttötaulut, jos niitä on tottunut seuraamaan. Joissain tapauksissa voidaan pystyä huutamaan alkuerissä, ehkä pidemmillä matkoilla, niin voi olla merkitystä sillä, että tiedetään niitä aikavertailuaikoja
aikoja Münchenissä Ukamaanaho Janne taisi käydä huutamassa Topille, että Topi tiesi niitä aikavertailuaikoja, mitä lähti siitä alkuerässä juoksemaan. Lyhyemmillä matkoilla, 8 tonnin 5:llä, niin ei ehkä käytännössä ole merkitystä, koska silkisen aikana ei pysty juuri siihen vaikuttamaan. Okei, ehkä viimeisessä erässä, jos on jostain syystä juostu hiljaa, niin vois niinkin tehdä. Ehkä vielä sitten sen staffin tehtäviä on semmoinen tietty rauhallisuus siinä, että on hyvä olo lähteä kilpailuun. Yksi kokemus itselläni on hyvinkin kokeneesta henkilökohtaisesta valmentajasta, ei tältä kesältä, mutta aikaisemmalta, joka tuli arvokisoissa sanomaan, että nyt on parempi, että hän itse lähtee. Hän on niin hermostunut, että hän lähtee katsomaan, että tiedetään kyllä, mitä harjoituskentällä tekee, ja urheilija pärjää hyvin, ja saattoi olla siinä kohtaa hyvä tilanne. Että semmoinen luotto ja rauhallisuus, kun arvokisaan mennään. No sitten se varsinainen kilpailupäivä. Tässä on aikatauluja Münchenistä, muutamasta kestävyyskisasta, eli tietenkin se starttiaika vaikuttaa siihen päivän rakenteeseen, ja sehän voi olla mitä tahansa. Eli monesti alkueriä juostaan aamupäivästä. Esimerkiksi tonni vitosen alkueriä juostiin kello 10.15. Esteiden alkueriä siinä puolen päivän aikaan. Ja sitten taas viimeiset finaalit. 10 000 metrin finaali oli sitten kello 21.48, jolloin myös kelin suhteen ja muun suhteen niin oli aika erilainen tilanne kuin siinä keskellä päivää. Että nämä vaan oikeastaan sen takia siihen, että juoksuissa niin täytyy olla varustautunut juoksemaan melkein milloin tahansa. Maantiellä sitten juostaan monesti aikaisin aamulla, mutta se on eri tilanne sitten niissä lajeissa. Mutta eli se tietysti vaikuttaa siihen päivän rakenteeseen. Eli jos on noita aikaisia aamupäivästartteja, niin yleensä halutaan herätä kyllä. Itse sanoisin, että vähintään se 4 tuntia ennen, jotta kroppa voi olla hereillä ja täydessä vireessä siinä kilpailussa. Usein jopa 5 tuntia ennen. Sitten taas, jos se kilpailu on noita iltakisoja, niin jos aamulla tehdään aikainen aamuherättely, niin sitten jos kysymys onkin noista kello 21 tai myöhemmin jälkeen tapahtuvista kisoista, niin silloin se aamulenkki muuttuu päivälenkiksi tai ennen lounasta tehtäväs lenkiksi. Jotkut on käyttänyt jopa 6 tunnin sääntöä, että 6 tuntia ennen kisaa käydään tekemässä ikään kuin se aamuveryttely, mikä siinä tapauksessa on sitten iltapäiväveryttely, mutta kuitenkin niin, että se kellonaika vaikuttaa siihen, milloin halutaan kroppaa saada hereille. Sitten ruokailu tyypillisesti 3-5 tuntia ennen. Jotkut urheilijat juo kahvia tai jotain muuta kofeiinia siinä tuntia ennen veryttelyä tai siinä lähtiessä. No sitten se varsinainen kisaveryttely, niin kuin tuossa Jussin esityksessä aikaisemmin oli, niin tyypillinen kisaveryttely menee niin, että se alkaa sillä kevyellä juoksulla 10-15, ehkä 20 minuuttia kevyttä veryttelyä aloitetaan noin tuntia ennen kisaa tai vähän riippuen callingista, jollakin se voi olla tuntia ennen callingia. Oikeastaan sitä pitempää harvempi sitten ennen tekee. Ja callinghan on siis yleensä kisoissa 20-30 minuuttia ennen starttia. Nyt Münchenissä taisi olla niin, että callingissa piti olla paikan päällä viimeistään 25 minuuttia ennen kisaa. Eli se tietysti osaltaan vaikuttaa siihen veryttelyn rakenteeseenkin. Ja sitten sen alkulämmön jälkeen tehdään ne liikkuvuudet, aukaisut ja sanoisin, että juoksulihasten aktivoinnit, se, että aktivoidaan niitä juoksulihaksia, ei vaan tehdä ikään kuin koordinaation vuoksi, vaan että aidosti saadaan sitä potentoitumista ja aktivointeja, tehdään myöskin ehkä jotakin vähän niin kuin lihasliikkeitä, joku saattaa tehdä juoksuloikkaa tai muuta niin kuin
niin että ne lihakset aktivoituu kunnolla. Ja sitten tyypillistä on tehdä jonkunlainen avaavampi veto. Pidemmillä matkoilla se voi olla tuollainen niin kuin VK-painotteisempi, 3-minuuttinen tai vähän pidempikin veto, tai sitten tuollainen minuutista kahteen oleva lähellä kisavauhtia oleva veto noilla pitkillä matkoilla, esteessä, vitosella, kympillä. Ja sitten taas 800 metrillä on tyypillistä tehdä siellä ainakin yksi semmoinen kasin kilpailuvauhtinen hapottavampi 200 metrin veto. Tai sitten jossain tapauksessa vaan niitä lyhyempiä vetoja. Että tästä oikeastaan aika tyypillistä on, että tehdään tuommoinen pitempi avari, mutta sitten kuitenkin myös urheilijan kommentteissa kokeneilla urheilijoilla on sitä, että myöskin se oman kropen tunteneminen ja mikä sen päivän tilanne on, että sama asia kuin siihen viikon valmistautumiseen, niin myös siihen kisaveryttelyyn, että kuitenkin se oma tunne myös kertoo, että mitä se kroppa tarvii. Tai jos on oikein kuuma, niin monesti silloin vähän pyritään minimoimaan sitä tekemistä ja tehdään vain tarvittava sinne. Että sellainen se hyvin selkeä perussapluuna täytyy olla, mutta sitten niin, että sen päivän tuntemusten mukaan on myöskin varaa sitä pikkusen muuttaa. Sitten toki toi calling on semmoinen, mikä tulee järjestäjiltä ja siihen ei voida vaikuttaa ja ne valmistautumiset pääsääntöisesti täytyy tehdä ennen callingia. Sitten callingista tullaan hyvin lähellä kilpailua, että siellä radalla ehtii sitten toki niin kuin yleensä yksittäisen yksi tai kaksi lyhyempää vetoa ottamaan. Tuossa alakuvassa on jännittyneitä, mutta hymyileviä miehiä ennen estejuoksufinaalia. Ja Natalie Blomqvist taisi olla siinä oli tonnivitosen erässä oli sen verran lämmin hetki, että hän käytti myöskin first callin mennessä kylmä liivi, ja muut varmaan noissa kisoissa juurikaan ei ollut tarpeen hyödyntää. No sitten taktisista elementeistä arvokisoissa. Se on se yksi, että arvokisoissa selkeästi juostaan mies miestä vastaan, joka voi osalla urheilijoista poiketa aika isoakin osaa kilpailuista, että monesti voi olla niin, että jopa lähes kaikki muut kilpailut on jänisjuoksuja, ja sitten tullaan arvokisoon, jossa ei olekaan määrättyä vauhtia ja juostaan mies miestä vastaan. Se on vähän eri tilanne. Sitten tietenkin ne omat vahvuudet ja oma vauhtireservi vaikuttaa ja se lähtökohta. Mulla on tuosta nyt Raitasesta esimerkki ainakin siitä, että 2018 Topi meni ensimmäisen kerran EM-finaaliin ja silloin juoksi alkuerissä ennätyksensä silloin 8.28 ja voitti sillä alkueränsä. Ja ehkä siinä vaiheessa uraa tärkein tavoite oli se, että tietenkin haluttiin menestyä kisoissa, mutta kun ei oltu koskaan oltu finaalissa, niin se on luonnollista, että se on se ensimmäinen tavoite, että päästään sinne finaaliin. Finaalissa sitten juostiin aika hidasvauhtinen kisa ja Topi oli siellä heti pistesijoille 8. Kova suoritus. Ja nyt ehkä sitten tämän vuoden tilanne oli vähän erilainen. Ja Topi juoksi viidenneksi, joka oli viimeinen suora, alkuerässä viidenneksi, joka oli suoraan pääsevistä se viimeinen sija, mutta varma jatkopaikka. Ja oli sitten erinomaisessa vireessä finaalissa. Ja finaalissa Topi oli ainakin ennakkoon sanonut, että aikoo mennä sinne kärkipäähän. Ei ehkä ollut selkeä päätös, että menee kärkeen, mutta sinne kärkijoukkoon. Ja olikin sitten kärjessä jonkun aikaa ja jopa pystyi vaikuttamaan siihen vauhdinjakoon, että lähti sopivaa vauhtia, että muut ei lähtenyt kovempaa pitämään, mutta itselleen sellaista Kalevan kisoissa harjoiteltua vauhtia pääsi pitämään, josta tiesi, että lopussa sitten vahvoilla. Ja tietenkin erityisesti pidemmillä matkoilla, niin jos on mahdollista jollain tasolla säästellä alkuerissä, niin sitä kannattaa tehdä. Ehkä 800 on sellainen, että siihen usein ne on niin tiiviitä kisoja, että siihen harvemmalla on varaa siihen varsinaiseen säästelyyn. Ja pitkillä ratamatkoilla tiedetään, että se paras tulos tulee sillä tasaisella
tai kiihtyvällä vauhdinjaolla. Et arvokisoissa sitten se tavoite voi olla se, jos kisa sen mahdollistaa, mutta sitten usein siellä saatetaan juosta kovia välikierroksia ja ehkä joka tapauksessa tarvitaan niin kuin vahva loppu ja kyky juosta kovaa siinä lopussa, jos halutaan arvokisoissa taistella mitaleista. Mutta toisaalta tarvitaan se vahva matkavauhti siihen, että jos halutaan kärjestä taistella, niin täytyy olla viimeisellä kierroksella mukana siellä. Ja keskimatkoilla taktiset elementit on, niitä on paljon, mutta ehkä sen voi tiivistää siihen, että siihen omaan kiriin täytyy päästä hyvältä paikalta, hyvästä tilanteesta, hyvältä paikalta, niin että ei olisi tuhlannut sitä ennen liikaa paukkuja, vaan pystyy hyödyntämään niitä vahvuuksiaan. Joku on sanonut myös sen, että se, joka on 300 metriä ennen maalia matalimmalla laktaatilla, niin on aika vahva siinä kirissä. Kirissä silläkin voi olla merkitys, ei ole tuhlannut energiaansa ja toisaalta arpia on niin vahva, että pystyy tulemaan sitä matkavauhtia helposti. Mutta niin kuin on paljon nähty juoksuja, niin keskimatkoilla se voi toteutua sitä kärjestä. Usein vahva juoksija valitsee sen ikään kuin siipipaikan, jolloin pystyy kontrolloimaan sitä juoksua ja on vauhti mikä tahansa, niin siitä hoitaa lopussa. Mutta sitten toisaalta paljon nähtää niitäkin juoksijoita, että voidaan jää sinne aivan hännille ja sitten lopussa käyttää omia vahvuuksia sieltä. Ehkä tässä nyt sitten, kun puhutaan arvokisoista, niin yleisurheilussa tuo Ruotsi-ottelu on meidän oma semmoinen tärkeä kisa. Ja se on vähän poikkeava lähes kaikista muista kilpailuista, että Ruotsi on selkeästi joukkuekilpailuissa, jossa haetaan niitä joukkuepisteitä. Joskus se paras tulos tulee joukkueelle se, että jokainen juoksee oman juoksunsa, mutta joskus siihen sitten pohditaan etukäteen tai juoksijat rakentaa itse siihen sitten taktiikoita, josta ne pisteet saadaan kokonaisuudessaan kotiin. Ja ehkä tästä hyvänä esimerkkinä oli miesten 800, josta pitkästä aikaa saatiin pisteet Suomelle kääntymään, vaikka siellä oli EM4 Kramer vastassa. Ja sieltä kannattaa videolta katsoa Rinteen ja Lampisen, voi sanoa, että keskenään sopimat ratkaisut, mitä siellä tehtiin. Ja haastettiin EM4, vielä Kramer voitti, mutta kolme seuraavaa asiaa, kun tuli Suomelle, niin se oli sellainen taktinen voitto siitä kilpailusta. No sitten kilpailun jälkeisistä toimista. Tietysti olennaista on se, että päättyykö kilpailut siihen vai jatkuuko eteenpäin. Joka tapauksessa radalta kun tullaan, niin kävellään sen mixed zonein ja median läpi. Aika nopeasti sitten siinä vaiheessa se, että nestettä ja energiaa ja se palautuminen pystytään aloittamaan joka tapauksessa aika nopeasti. Nopeasti se on tärkeä asia. Veryttelyt, ja jos ollaan kuumissa olosuhteissa, niin ehkä silloin erityisesti sillä erittäin kuumissa, niin siinä ehkä tuolla kylmä altaalla voi olla se suurin merkitys siihen palautumiseen, että jopa hypätään kokonaan vyötäröä myöten kylmäaltaaseen, niin siinä se kylmän merkitys voi olla suurimmillaan, että se nopeuttaa sitä palautumista siinä kohtaa. Mahdollinen doping-testaus voi olla, mutta siinäkin urheilijalla on oikeus tehdä loppuveryttely niin, että hän on testaajan nähtävillä koko ajan. Et varsinkin jos kisat jatkuu tai kausi jatkuu, niin usein halutaan ja on tarpeen tehdä se loppuveryttely. Ja toki niin, että sen testin antamisen mahdollisuuskin on sitten ei ehkä heti kilpailun jälkeen, vaan sitten myöhemmin. Ja sitten riippuen, onko palkintojakoa vai muuta, niin hotellille ja syömään ja täyttämään energiavarastot joka tapauksessa sitten kestävyyssuorituksen jälkeen ja pitkän kisapäivän jälkeen. Ja kisapurkua usein käydään nopeasti siinä kisan jälkeen mutta tuossa myöskin parhaat urheilijat on hyviä, että henkilökohtaisen urheilijan valmentajan kanssa niin opitaan niistä kisoista, joka tarkoittaa sitä, että käydään niitä läpi kisojen jälkeen niitä taktisia ratkaisuja, mitä on tehty, ja opitaan, koska se on se vain tapa, että opitaan aina siitä, mitä on kisannut, niin se on se keino, mitä voidaan käyttää siihen taktiikan
oppimiseen tai taktiikan kehittämiseen myöskin. Kiitoksia.